Nyt me lähdetään reissuun kohti Oomillea. Poikien pilkkireissu. Saa nähdä, tuliko kaloja vai ei. Tuskin tuloa. No niin, nyt on pelipaikoille saavuttu. Tultiin Oominneen tänne Paalahteen merelle. Ei hullummat maisemat. Siinä on majapaikka täksi yöksi. Komiasti aurinko pilkistää. Ei siinä. Lähdetään käymään jäällä. Olipas kyllä nyt. No, hyvä jää. Vähän paljon. Hyvä. Otetaan heti kala. Tuo. Onko se automaatti? Miksi mä en ikinä saa automaattia? Kun niin. Ja kun yritetään tulla punaisella, silti se ei mee. No ei tässä ole kuule metri vettä. Ei kun se on pysähty. Metrikö tässä on? Ei ole paljon. Se on varmaan se jään syvyys. Toiko on tuo meidän? Ei näe kuule mitään. Aina vielä syvemmälle. Minkä värisiä kalat tässä on? Se vähän riippuu. Jos tuolla menee kala, niin minkä värinen se on? Punainen. Tai tuollainen sininen viiva. Jos se on oikein iso, niin se tulee oikein punainen. Minä en kuule yhtään kalaa. Ei näin. Sä kuitit tuolla poralle pois. Liian matalaa. Mäkin pystyisin kävellä täällä. Tää näyttää paikalla, missä voisi olla oikeesti olla syvää. Nyt jos mä tippuisin tästä jäihin, niin seisoisin mä tossa. Käydän tuolla saaren lähelle. Saatko kalaa? Ei tästä tuu. Liian matala. Syvempää. Häh? Pitää sitten vielä syvempää. Kuinka kovaa tää pyörää? Älä koi. Thank you.
Se siitä. Tulisiko nyt? Ei.
Ei. Hylky tuli. Ei. Ei, ei saa. Joo, varmaan on isokaa. Tuo iskääkin. Vitu. Kerkes lähti.
kaunis keli. Se oli sellainen reissu, ei kalan kalaa. Mutta kyllä näistä maisemistakin nautti. Vaikkei saalista tullutkaan. Keväämällä uudestaan.